Nyt tehtiin kyllä jonkun sortin epävirallinen ennätys tässä, eli joulukuun 2020 aikana saatiin peräti kolmas VTH-podcasti ulos. Ja tällä kertaa, vaikka me aluksi jotain Mr. Olympia tällaista jälkianalyysiä heitettiinkin vajaa puoli tuntia, niin sitten me päästiin siihen jo viime kerralla luvattuun, mutta silloin epäonnistuneeseen Q&A:hin. Siellä oli kaiken näköistä shittiä niin kuin dietin vaikutuksesta, metaboliaan, vaikuttaako se leptiini insuliiniherkkyyteen vai mitä muita efektejä siellä on. Sitten voiko liikaa unta olla noin niin kuin lihaskasvu mielessä. Lockdown-treeneistä jonkin verran pohkeiden kramppailusta. Ainoastaan huonon puolen treenaaminen niin kuin puolierojen korjaamiseksi. Ja sitten itse asiassa huonoimmat kautta yliarvostetuimmat liikkeet salilla. Nyt olisi joulut 2020 mennyt ja VH-podcast 46. Kyllä. Vuorossa. Ei kun hei, miten tämä meni? Meidän piti heti alkuun ruveta höpiseen kaupallisia tiedotteita. Tarvitaan mainokset tähän saman tien. Sillä niin kuin vittu saman tien vaan. Joo, joulun välipäivänä sovi muuten, kun kaikki mainostaa ihan kaikkea. Kato. Se luulisi olevan, joo. Näin. Joo, eli nyt kun on hyvin joulukinkut mahassa ja tollain, niin sittenhän on helvetin hyvä tilanne lähteä bulkkaamaan lisää lihasmassaa. Se on niin kuin pre-bulk. Kun on ensin pöhöt päälle ja joo, sitten tiedätkö, lähdetään treenaamaan. Kyllä. Nyt ehtii vielä messiin, koska niin kuin siinä vuoden vaihteen jälkeen, niin ensimmäisellä kokonaisella viikolla, mikä se maanantain 4. tammikuuta. Neljäs ensimmäistähän se oli. Joo, niin meillä pärähtää silloin 12 viikon lihaskasvutalkoot Bro Splitillä. Kyllä. Eli Muscle Challenge Pro, ja siinä sitten harjoitellaan, opiskellaan, opetellaan, miten voidaan treenata nimenomaan Bro Splitillä, eli viisijakosella niin kuin lihasryhmän jaolla silleen, että se on oikeasti tuloksekasta ja järkevää ja toteutettu silleen aika hauskalla tavalla. On. Siellä on monia hauskaa jippoja niin kuin liittyen sitten ihan siihen rastustason nostamiseen, eli ohjelman sisäiseen progressioon. Sitten muutenkin, niin kuin ollaan jo ennenkin mainittu, niin se on niin kuin meille ehkä moni voisi luulla, että epätyypillinen tapa lähestyä kehittävää harjoittelua, mutta tässä se salaisuus piileekin, että niin kuin Pro Splitit on hyvä tapa treenata kehittävästi, jos sen tekee oikein. Ja se on varmaan niin kuin eniten epäoptimaalisesti käytetty tapa koota ohjelmia. Varmasti, mutta se on toisaalta osittain senkin takia, että se on varmaan yleisin yksittäinen jako, mitä jengi käyttää. Totta, mutta se myös mahdollistaa katoa enemmän sen. Miten yksijakosta, niin kuin, siinä on niin kuin pienemmät mahdollisuudet tehdä sitä ikään kuin. No en mä toisaalta tiedä, on siinäkin sellainen, että kun just tämä tyypillinen on se, että kun porukka lähtee salille treenaamaan, joo, niin ne ottaa sen bro splitin. Eli maanantaina penkki, sitten loppuviikko tehdään yläkropan yksittäisiä lihaksia ja sitten viikonloppuna, jos muistetaan, niin treenataan jalat. Näin. Se on se huono bro splitti. Mutta se on se, millä melkein valtaosa, musta tuntuu, että mä itsekin vähän tein. Itse asiassa mä en tehnyt, mä tein heti alkuun 6 kertaa viikossa koko kropan läpi. Mä vedin yksi jakosta 6 päivää viikossa, mutta se on. Niin sitten jossain kohtaa, jos tosta suunnasta päädytään, että hei, että nämä koko kropan treenit, niin näistä on paljon hyvää juttua, niin sitten ne on silleen, no mut vittu, että kun mä teen maanantaina 20 sarjaa rintaa ja tiistaina 20 sarjaa selkää, niin nyt mun pitää tehdä saatana 3 kertaa viikossa 20 sarjaa rintaa ja 20 sarjaa selkää. Nämähän on 4,5 tuntia nämä treenit, vaikka mä tekisin supereina. Se on se virhemalli, mitä jengi menee siihen. Mutta joo, siis se bro splitti silleen, että kun se on aina tehdään sillä, että siellä on 4 päivää yläkorppaa ja sitten 1 päivä jalkoja, niin se on se sopii sellaiselle Tom Platzi-kloonille. Me luvataan, että tällä ei tule kanankoipia. Joo, ei. Tällä bro splitillä. Täällä on huomioitu, niin kuin sanottiin, sen on mielenkiintoinen, niin kuin ehkä valtavirrasta poikkeava progressiorakenne, ja sen, varsinkin sen käytännön toteutus, sanotaan näin. Joo. Ja sitten tosissaan siinä on huomioitu, siinä on kokonaisvaltaisesti huomioitu ja otettu huomioon ne yleensä Pro Splitin heikot kohdat, että miksi se ohjelma ei toimi, ja ne on niinku sit tavallaan eliminoitu sieltä. Joten niin, siellä on luovittu niiden ohi niin, omakohtaisenkin perse edellä puuhun kokemuksen myötä. Kyllä. Ja tolleen noin. Eli tuossa olisi niinku viikkoa alkuun käytännössä aikaa.
Joo, eli niin, se on 4. tammikuuta, kun se starttaa. Se on 12 viikkoa, ja koska se on Muscle Challenge Pro nettivalmennus, niin sehän tarkoittaa, että niin kuin sen koko 12 viikon niin kuin aikana, kun se treeniohjelmaa pyöritetään, niin sen lisäksi siellä on, mitä meillä nyt on matskuja, eli siinä on ensinnäkin ruokavaliot, siellä on medium- ja high-carb-mallit, joista molemmista taitaa tällä kertaa olla 10 kalorivaihtoehtoa. Sitten siellä kaikki on niin kuin video-ohjeet viikoittain. Meillä on hemmetin laaja ja koko ajan kasvava liikepankki video-ohjeineen. Sitten tietysti nämä hyvinkin suositut meidän viikkopodcastit, missä me käsitellään aina niitä ihan valmennukseen liittyviä yksittäistenkin. Niin kuin, että kun tyypit kyselee foorumilla, niin me voidaan niihin vastata niissä podcasteissakin syvällisemmin ja niitä vedetään yksi per viikko. Nimenomaan. Että se on niinku se, mikä se nyt on, se on se, kokonaisuus on tollainen ja hinta on 119 euroa sille 12 viikon prokikselle. Että se on niinku aidosti tosi, tosi kattava kokonaisuus. Ja sit ripi, mikä se oli, muscleacademy.fi. Joo, se oli se. Kyllä, se on se oleellinen juttu, eli navigoitte ittenä sinne ja toivotetaan teitä oikein lämpimästi. Description boxista pitäisi löytyä joku linkki siihen. Joo. Kyllä. Nyt lopetetaan kaupalliset höpinät ja siirrytään bodaushöpinöihin. Eli tänä vuonnakin kaikesta huolimatta, koronavuodesta huolimatta, niin oli Mr. Olympia. Joo, ensin sanotaan tähän, tämähän on nyt kuvataan jakso. Niin pitäisi olla, mutta ehkä me puhutaan siitä Olympiasta. Viimeisestä oppinut. Mä laitan se heti tähän alkuun, niin tämä lyö pientä painetta, jossain vaiheessa ottaa edes yksi kysymys tulille tähän. Niin silleen, kun suunnitelmana oli se, että toki tämä on Q&A-jakso, tosi niin oli suunnitelmana myös, että se edellinen olisi ollut. Niin ja lopulta vastattiin nollaan kysymykseen tunti 40 minuutin aikana. Niin nyt tämänkin kuuluisi olla Q&A-jakso nyt vihdoin viimein, mutta puhutaan nyt ekaksi Olympiasta hetki. No kun mä arvasin, että sä vedät keskustelun tähän, niin mä kävin vähän stalkkailla. Äsken sanoit ennen kuin alettiin nauhoittaa, että mä en ole kuitenkaan perillä näistä asioista. Niin sä et varmaan tiedä yhtään, mitä se on tapahtunut. No normaalitilanteessa en tietäisi, mutta nyt mä olin ihan tätä tapahtumaa varten käynyt vähän selvittelemään asioita. Joo. No siis ensinnäkin se, mikä siinä oli hienoa, oli se, että se, vaikka siinähän oli aika erikoisia just tämä, että niillä piti olla se Las Vegasissa niin kuin viimeisen, mitä se on 10 vuotta ollut vai pidempäänkin. Mutta sitten siellä tuli, kun Nevadassa on ilmeisesti koronarajoitteiden johdosta, niin ne ei olisi sallinut sinne niinku yleisöä paikalle kuin ihan niinku naurettavan pienen määrän, niin se ei niinku lipputulon mielessä olisi ollut yhtään järkevää. Tällaista niin vastuullista urheilutapahtuman järjestämistä siis. Mutta ne siirsi, oliko se 6 viikkoa ennen, nyt kun ne oli jo entuudestaan, nehän oli siirtänyt sen tuohon, niinku, eikö se ollut vika, se oli just niinku joulua edeltäneenä viikonloppuna. Joo. Niin ne joutui siirtää sen 6 viikkoa ennen sitä kisaa niin Orlandoon, Floridaan. Joo. Koska Floridassa ne sallii aika hyvin tollaiset tapahtumat vielä, että niitä ei siellä niin hirveästi kiinnosta ne niin kuin tapahtumien rajoittamiset. Ja se itse asiassa oli mun käsittääkseni sen perusteella, mitä niissä videoista ja niin kuin kuvista näki, niin kun se on tässä oli käynyt sellainen Jake Wood-niminen, ilmeisesti on se ainakin multimiljonääri, ellei peräti miljardööri, siis sillä oli, se on sellainen pienenä poikana niin innostunut bodauksesta, mutta sitten se teki jonkun hillittömän bisneksen jossain niin kuin lentokonealalla tai jossain, siis jossain ilmailualalla. Myi firmansa jossain kohtaa pois ja se on vitun rikas jätkä, niin sehän on se on ensinnäkin, se on sponssannut noita, niin kuin, mikä se, kun ei ollut Miss Olympia naisten kisaa moneen vuoteen, niin se aina sponssasi sitä Rising Phoenix-kilpailua. Ja. Se antoi suoraan sinne, että palkintorahat ja kaikki tolleen on omasta taskusta. Ja nyt se sitten osti Mr. Olympian mun mielestä vuosi sitten. Ja niin siinä näkyy se, että se pistää niinku rahaa siihen. Tiedätkö, että se oli ihan viimeisen päälle. Se oli ilmeisesti, moni sanoi, että tämä on niinku paras, tiedätkö, niinku, että se, siinä näki se production value ja tollainen, että ne oli oikeasti pitkän päälle miettinyt ja panostanut siihen, että kaikki ne lavat ja kaikki tollaiset, niinku se, ja sitten ne toisen Miss Olympia-kilpailun takaisin ja antoi aika hyvät palkintorahat siellä ja kaikkea tällaista. Ja, että se Jake Wood-tyyppi, niin se koska se oikeasti, että tämä ei ole enää sille bisnestä. Se on niin kuin vähän ongelmakin voi toisaalta olla. Sitten kun miettii, että se on niin, niin lyhytnäköistä sitten sen itse lain kannalta, että siinä vaiheessa kun Wood kyllästyy koko hommaa ja toiminta ei ole kehitetty. Kuulostaa hän tältä TPS-jääkiekkojoukkoja touhulta, kun jengi tekee niin kuin turskaa niin kuin vuosi toisen jälkeen ihan
niin kuin merkittäviä summia suhteessa niin kuin liikevaihtoon. Kuitenkin se on ihan iso kiekkokaupunki kyseessä, että siellä voisi olla potentiaalia. Siis katso, kun ne Paananen ja kumppanit, eli tätä Supercellin omistajakaksikko, okay, tai entinen, mitkä sitten nettos tietysti sillä Supercellin myynnillä niin kuin todella isot rahat, niin nehän rahoittaa sitä touhua. Aivan. Aha, niin siinä on vähän sieltä samanlainen kuvio kyllä. Joo. Toiminta on sinänsä täysin epäterveellä pohjalla, ja ne tekee niin kuin miljoona tappiota vissiin käytännössä joka vuosi, ja sitten nämä vaan niin kuin omasta taskusta. Niin, siis se on sen takia, että fanitetaan, ja kun on niin kuin rikastuttu ja tolle on niin mahdollisuus, niin sitten vaan pulitetaan pois. Mutta se päivä tulee ennemmin tai myöhemmin, että no, tuo homma loppuu, niin mitä kyllä. Sitten siellä ollaan, niin kuin, kun sitä toimintaa ei niin kuin tavallaan kehitetty, kun tuohon ei pakota kehittää niin kuin sitä liiketoimintapuolta, niin sitten niin voi olla vähän Orpo ollut olympiallakin siinä vaiheessa, kun Woody sanoi, että se on nyt loppu. Loppu niin. Joo. En tiedä, siis toisaalta sitten niin kuin se, mitä näistä nyt on moni spekuloinut, niin se on kuitenkin sen verran kovan luokan bisnesmies niin kuin taustaltaan se Jake Wood, että ei se niin kuin silleen sitä rupea pidemmän päälle tietysti, niin kuin tappiollisena tekemään, vaan se totta kai yrittää saada sen tuottamaan, mutta että nyt se niin kuin alku tai paljolla, niin se voi katsoa sen, että kun tätä kehitetään, niin että se voi niin kuin omasta taskusta sitä rahoittaa, mutta toistaiseksi niin kauan kuin Jake Woodin tiedätkö, niin kuin omistuksessa on, niin todennäköisesti siellä on ihan hyvät oltavat niin kuin urheilijoilla, noilla kilpailijoilla ja sitten faneilla sitä kautta, että saadaan hienot kisat ja tolleen. Nyt se järjestettiin ja se oli aika mielenkiintoinen niin kuin kauttaaltaan, kun siellä oli, mä en muista kuinka monessa sarjassa, en mä edes kaikki niin kuin tietenkään seurannut sille, mutta mun mielestä tosi monessa sarjassa tuli uudet mestarit. Se oli totta, joo, mitä mäkin ainakaan en ollut kuullut niistä. Niin kuin. Siis jos lähtee, niin kuin, että hetkinen, siis mun pitää sen verran vielä sanoa, että siellä on, niin kuin, kun sä aloit niin järjestelmällisesti kohta perkaan, niin mä sanon vaan niin kuin oman henkilökohtaisen mielipiteen tähän näin, että se oli ihan hirveänsä raskas, karseen näköisen kilpailu, mutta se, joka voitti sen 212, niin se on morjes. Joo. Siis se oli ihan käsittämättömässä kondiksessa, siis sellainen niin kuin mini-Coleman. Joo. Siis niin helvetin, ja se on entinen Natikka Pro. Joo. Se aloitti, mä muistan, se kilpaili joskus 15 vuotta vai 10 vuotta sitten, niin se oli sellainen niin kuin vähän samannäköinen fysiikka, mutta 50 kiloa pienempi. Mm. Noin nyt ehkä 50, mutta niin kuin 35 kiloa pienempi. Ja se VNBF:ssä, niin se oli nopeasti, niin se kilpaili siellä pro-tasolla niin kuin lightweightinä. Mutta se tavallaan se kunto, mihin se oli itse pystynyt tuossa hankkiin, hei, niin vaikea, ja itse asiassa niin kuin ei edes ollut, mietipä kuitenkin, kun Kamal El-Gargni, niin se voitti viime vuonna sen. Ja nyt se tuli puolustavana mestarinen, ei se hävinnyt kuin yhdellä pisteellä. Niin, just näin. Ja se mieti se, että kun jengi puhuu jostain Dexteristä, kun sä nyt 50-vuotiaana, niin kun tiedät sä sieltä lopulta niin kuin 21 olympian jälkeen, niin kuin, kun nyt se alkaa jo näkyä se ikä siinä, että se fysiikka ei ehkä enää kestä sitä, niin ei, toi vuoden nuorempi toi El-Gargni. Niin. Mun mielestä oli elämänsä kunnossa nyt. Joo. Siis se on ihan niin freshin näköinen ja ihan säikeinen ja tollainen. Ja se olisi edelleen siellä niin kuin huipulla siinä 212. Että kun mä kattelin sitä 212 niin kuin prejudgingista, mä katsoin, että voi morjens, missä kunnossa toi Claridaan. Että nyt tulee niin kuin kisa tosta ykköspaikasta. Joo. Mutta edelleen mä en pystynyt sanomaan, että kumpi sen voittaa, koska ne on vähän erityyliset ne fysiikat. Totta, joo. Mutta molemmat oli ihan helvetin hienossa kunnossa. Ei niinku yhtään haittaa, että se vaihtui Claridalle se titteli, koska se just sellainen niinku ihan tolkuton se lihaspaksuus. Se ja sitten se, miten kiviseltä se näyttää. Semmoinen aito erottuvuus. Niin joo, se oli, kyllä, joo. Se oli todella hieno kunto. Kyllä. Joo. Sitten niinku classic fysiikissa, niin siellä niinku sanoisin, että odotettavasti niin Bumsteadin otti toisen tittelin, mutta se, miten paljon se oli kehittynyt, niin oli mun mielestä yllättävää. Varsinkin, kun sillä oli se, että sillähän on alusta saakka ollut niin kuin ongelmana se, että sillä ei ollut oikein selkää eikä hauiksia. Mm-hmm. Niin oli se hauiksiakin saanut lisää, mutta näitkö niitä, kun ne pisti jälkikäteen vierekkäin vuoden erotuksella viime olympiasta ja tästä olympiasta tuplahauikset takaa? No joo. Niin se näyttää, kun se olisi saanut 5 kiloa lihasta selkää, vaikka todellisuudessa se paino niin kuin aika saman verran, että se oli vaan kireämmässä kunnossa ja sitten se oli tullut niin kuin, että se miten tollainen tyyppi pystyy niin kuin huonoon lihasryhmään saamaan
eihän sillä todellisuudessa ollut mitä varmaan joku 8 kuukautta off-seasonia tai jotain. Niin. Toki se kireys nyt tuo oman osansa sitä illuusiota siihen. On, mutta niin. Ei se, tiedätkö, se oli ihan selvää lihaspaksuutta ja massaa, mitä siellä oli. Että sä pystyt tyhjästä sinne niin kuin leveyttä taikomaan lisää ja paksuutta johonkin. No ei. Niin kuin. Mä nyt latistan tunnelmaa sillä, että mä oon aina suhtaudun vähän skeptisesti siihen, jos ennestään jo niin kuin kovalla tasolla vuosia harjoittelee, että kilpailijat saa yhtäkkiä vuodessa merkittävää kehitystä huonoille ryhmiin. Niin. Mutta jätetään tämä spekulaatio tähän. No en mä tiedä, kun ei se toisaalta selkää, jos sellainen, että sitä sä pystyt hirveän niin kuin kyseenalaisin metodein, tiedätkö, niin kuin turvottamaan. Ei, niin. Mä en tarkoita sitä, vaan ylipäätään sitä, että se on turboruuvia lisätty. Niin, no en mä niin sitä osaa. Se on aina sitten niin lähtökohtaisesti silleen vähän. Mä en osaa sanoa, mutta se näytti helvetin freshiltä ja entistä paremmalta se fysiikka kaikin puolin nyt. Joo. Niin se, tota, niin se, olihan se hienon näköinen kyllä. Joo. Ja se, tota, et sitten taas siinä, se oli hyvä kuin toi Rough Diesel, mikä se nyt on, se sellainen lyhyempi, mutta vieläkin klassisemman näköinen fysiikka, se, tota, se Terence Ruffin, niin se meni niin kuin hopeelle. Et se mikä se on, se Brion Ansley, se joka voitti pari kertaa ennen. Niin se on enemmän sellainen vaan niin kuin hyvän mallinen bodari. Se näyttää enemmän niin, 20, pieneltä 22 jätkältä. Niin en mä niin kuin hirveästi, vaikka sillähän oli ihan törkeän kovan näköisiä kondiskuvia ennen olympiaa. Ja kaikki oli silleen, nyt se tulee voittaa. Mä silleen, kun ei se ei ole malliltaan, se ei ole niin kuin fysiikaltaan lähellekään sitä samaa. Kun se, siinä klassikfysiikissa se ei ole kehonrakennuskilpailu niin kuin täsmällisesti, vaan se on fysiikkakilpailu. Se on totta. Eli siellä niitä tiettyjä niin kuin rakenne- ja sellaisia niin kuin flow-elementtejä painotetaan tuomaroinnissa ihan suoraan enemmän. Mikä on tosi hyvä, että ne pitää kyllä kiinni näköjään siitä, että sitä ei päästetä niin kuin muuttua sitten pikkuhiljaa salakavallasti. Niin, siihen, että sinne tulee vaan rumia fysiikoita, jotka on kivisiä ja massiivisia. Koska niin, uimahousut jalassa. Niin, että mikä pointti siinä nyt olisi silleen, niin kuin tuolla sarjalla enää olla olemassa. Että se on ihan oikein, että ne vie sen siihen suuntaan, että siellä ne kaikkein niin kuin räikeimmät rakenneihmeet pärjää. Joo. Totta kai pitää olla kunnossa ja totta kai pitää olla, mutta silleen, että kun siellä riittää, siellä on oluppia lainapissa, niin on varmaan niin kuin kaikki ukot pois lukien ehkä 2-20, niin on kunnossa enemmän tai vähemmän. Niin sitten sen jälkeen siellä ruvetaan katsoa, että okei, kenellä on kaikkein kovin V-malli, kenellä on niin kuin parhaat linjat, koska se on se, mikä tuossa ei yksittäiset niin kuin lihasryhmät, vaan just niin, se niin kuin klassinen niin kuin kokonaisuus. Että ei jollekin Bumsteadille niin kuin toistaiseksi siellä mahda oikein kukaan mitään, koska se on muita päätä pidempi. Ja sillä on niin hyvä se. Mä rupesin miettimään. Se pituus tekee kyllä paljon tossa, että kun sillä on suhteessa hyvin lihasmassa, mutta se on niin näyttävä, kun se on niin kuin, se on silloin näyttävä fysiikka, koska sillä on kokoa niin paljon. Joo, joo. Sitten tota, no siinä yleisessä isossa olympiassa, niin siinä oli muutamia mielenkiintoisia juttuja. Että totta kai sehän oli se iso homma, että niin kuin Big Ramy nyt vihdoin viimein voitti sen olympian. Ja se oli kyllä, siis niin kuin, se on mun mielestä vähän vastaavassa kunnossa. Se oli yhden kerran silloin, kun Aseto coachasi sitä pari-kolme vuotta sitten, kun se voitti sen Arnold-klassikin Euroopassa niin kuin olympian jälkeen. Että se oli silloin olympiassa, se oli kireä, mutta se oli vähän tyhjä. Ja sitten se Aseto täytti sitä sinne, niin kuin se oli viikko sen jälkeen mun mielestä, niin silloin se oli niin kuin hyvin vastaavassa kunnossa kuin tuolla, mutta tota, se oli mielenkiintoinen silleen, kun se Heathi tuli takaisin. Joo. Niin se tota, se oli prejudgingissa oli itse asiassa ihan ok, se oli ihan niin kuin suht hyvä, mutta silloin oli edelleen se pakki oli ongelma. Se hävisi sillä pakillansa. Vaikka se siitä näki, tiedätkö, niin, kuin niin selkeästi sen, että se oli käyttänyt varmaan niin kuin satoja tunteja varmaan niin kuin viimeisen vuoden aikana, tai ainakin kymmeniä tunteja siihen, että se yritti peittää sitä pakkia sillä poseeraamisella joka ikisessä tilanteessa. Sä huomasit sen, että, se, niin kuin, että aina kun se oli niin kuin kasvottain tai edes sivuttain yleisöön päin, niin se piti ne kädet siinä edessä sellaisessa puolimoustissa tai jossain se teki sellaisia manereita. Joo. Sitten kun ne kääntyi sinne selkäpuolelle, niin siinä kohtaa kun ne tekee, okei, selkäposeeraukset, ne on Heathin oikeastaan parhaat poseeraukset, niin siinä kohtaa kun ne sen niin kuin selkäposeerausten jälkeen kääntyy taas sivuttain, niin Heathi odottaa siellä, tiedätkö, selkä yleisöön päin, se vetää selkeästi happea siellä, se yrittää saada sen pakin kontrolliin. Sitten se kääntyy siitä sivuttain silleen, että silloin taas ne kädet vähän siinä edessä. Mutta kun se ei pysty, tiedätkö, kun se vetää vatsaposeerauksen edestä, niin se
näkyy niin kuin edestäpäin, että se on pyörä ja se pakki. Tuo on kyllä niin kuin tosi surullista, koska tiedätkö, kun ihan aidosti niin miettii silleen, niin koko lajin ja kannalta, että se joudut niin kuin lavalla tekemään manovereita, ja nyt tämä ei ole silleen, totta kai lavalla pyritään peittämään niin kuin heikkouksia, mutta ei pakki pitäisi olla heikkous. Jos ymmärrät, mitä tarkoitan, niin se ei ole niin kuin mikään rakenteellinen heikkous tai lagaava lihasryhmä, se ei ole sama asia. Niin tämä on niin kuin sen takia surullista, ei näitä ongelmia ollut niin kuin 35 vuotta sitten. Toki YV-jukot ollut, nehän oli niin kuin Bumsteadin kokoisia korkeintaan. My point exactly, että niin kuin niin, no silloin hinta niin kuin sitten tuolla. Ja sehän hiisillä, jos sä katot hiisiä, niin ei sillä aina sitä pakkia ollut. Ei et ollut. Että se tuli vasta sitä mukaan, kun se sen, niin kuin, sen tavallaan Olympia-reinin. Muistan sillä aikoina, kun sitä katselin, se onko ne Cutlerin kanssa reinas, nehän oli vissiin kamujakin. Joo. Kamujakin jonkun verran, ja olisiko nyt ollut jotain vuotta 2009 tai jotain vastaavaa, kun sieltä niin kuin materiaalia tuli jonkun verran, se oli ihan hito hyvän näköinen. Siis sehän oli 2011, jos sä katsot sen, kun se, siis se on niin kuin edelleen ehkä yksi niin kuin vaikuttavimmista kehorakennusfysiikoista 2011 Olympiassa, kun hiihti, kun se tulee sinne lavalle ja se kävelee, tiedätkö, sä silleen niin kuin kädet vähän siellä sivulla ja tolleen, niin ei niin kuin se oli ihan holtiton. Sille ei ollut pakkiongelmia, se oli aivan saatanan 4D täys ja samaan aikaan superkireä. Mutta kaikilla on se oma huippunsa. Niin, ei se pystynyt sitä, se oli seuraavana vuonna vielä niin kuin lähellä sitä, mutta sitten se alkoi, niin kuin, kun se yritti saada lisää massaa. Niin kuin se rakenne mun mielestä oli vähän jo maksimoitu sen lihasmassan puolesta, niin sitten kun se yritti väkipakolla saada lisää massaa, niin mun mielestä se pakki vaan rupesi kasvaa. No on kyllä vähän huonoja strategisia valintoja. Niin, en mä tiedä, mutta se nyt on, niin, kun se, tämä on tällaista hyvää jälkikäteen, jos se olisi vaan pitäytynyt siinä lihasmassassa, tyytynyt siihen, niin niin se olisi voinut ihan hyvin, koska se ei ollut, se ei niin kuin hiisille ollut sellainen, että mun mielestä järkevä veto niin kuin sen tietyn lihasmassan jälkeen yrittää kilpailla niin kuin Ramin kanssa massalla. Ei, koska sille ei rakenne salli sitä. Niin. Mutta nyt se oli silleen erikoinen, että se pakki oli ehkä se isoin ongelma, mutta toinen oli se, että se ei ollut enää 4D. Okei. Tiedätkö, sillä oli joku juttu, se näytti ihan rasvattomalta kyllä. Mikä siinä on se neljäsulottuvuus? Siis kun siinä on se, että se oli joko jotenkin vähän tyhjä, platti, tai vähän, en mä usko, että se edes nesteinen ollut. Musta se vaan tuntuu siltä, että se ei saa, että se oli ehkä, tästä on kaiken näköisiä spekulaatioita ollut, että ehkä yksi juttu, mitä se oli, että se on välttänyt jotain niin kuin liian raskasta treeniä tai tollaista, että se pakki ei tiedä, että se offilla turpoisi, niin sitten sillä on ollut vähemmän lihasta, en tiedä. Se vaan, nyt siinä ei ollut enää sitä samaa efektiä, että se, tiedätkö, että se räjähtää se lihas sieltä niin kuin ihon läpi. Joo. Siitä näki sen, että se on rasvaton, sille ei ollut rasvaa. Joo. Mutta se ei ollut enää yhtä erottuva ja se ei ollut enää yhtä ison näköinen, jolloin sieltä se 4D, tiedätkö, niin kuin se millä se on aina voittanut, on loppujen lopuksi se 4D. Se puuttuu. Niin sen takia sitten, kun yhdistää vielä, että sillä oli se pakkiongelma, niin mun mielestä se kolmas sija sille oli ihan niin kuin vähän sellainen pienoinen lahja. Milloin se oli viimeksi? Niin. Mä en olisi sijoittanut kolmeen. Mä olisin laittanut ehkä korkeintaan neljänneksi, ehkä jopa viidenneksi. Joo. Milloin siellä on viimeksi ollut hallitseva Olympia, joka on menettänyt tittelinsä ja ottanut vielä seuraavana kisavuonna pataansa? No siis nythän tuli erikoinen, kun siellä oli itse asiassa lavalla niin kuin, no Dexteri on yhden kerran voittanut, että se on kuitenkin vanha Mr. Olympia. Sitten siellä oli viime vuoden voittaja. Eli kyllä sen on niitä raneja ollut. No joo. Mutta siellä oli kuitenkin teknisesti, siellä oli viime vuoden voittaja Brandon Curry, joka oli parantanut ihan helvetin hyvin. Joo. Siis verrattuna viime vuoteen, niin se oli paljon paremmassa kunnossa ja oli isompi. Oli jalkoja kehittänyt tolleen. Et sehän oli Brandon Currylle mun mielestä, vaikka se jäikin nyt hopeelle tossa, niin se oli silti mun mielestä erittäin hyvä niin kuin sellainen redemption siinä mielessä, että viime vuoden voiton jälkeen, kun se ei ollut mun mielestä Olympiassa missään niin kuin niin kuin superkunnossa, että se vaan voitti sellaisen vähän heikkotasoisen Olympian. Niin nyt se tuli niin kovassa kunnossa, että se kuitenkin pieksi siellä ihan mennen tulle mun mielestä sen hiisin, joka on 7-kertainen Olympia. Niin, siis silleen, että se ainakin todisti sen, että ei tämä nyt mikään fluukki sinänsä ollut, että se on yhden kerran voittanut. Mutta sitten vaan kun vastassa oli nyt niin kuin ihan huippukuntoinen Rami, joka on isompi kuin muut,
se on ihan hyvä mallinen. Ja nyt se oli sellainen, että se näytti vittu erottuvammalta kuin muut. Joo, okei. Okay, se näytti niin kuin paras kunto, varsinkin jossain sivuposeerauksissa, niin näytti ihan sileiltä joku Heathi tai niin kuin jopa Brandon Curry siihen verrattuna. Joo. Ja se vittu jalat sivulta ihan hillittömän, niin kuin silleen niin syvät viivat niissä. Se oli hyvä, että on niin kuin ansaittu voitto sitten. Joo. Mä en tiedä, että oliko kenelläkään mitään nokan koputtamista siitä, että se voitti. Mä en usko, että kukaan on oikein niin valittanut siitä, kun se oli isoin, se oli mun mielestä erottuvimmassa kunnossa siitä kärkiporukasta ihan heittämällä ja silti ihan hyvän mallinen. Joo. Niin et sä voi enää, niin kuin, ja plus siinä näkyy se, että kun se oli ollut Dennis Jamesin niin kuin kämpillä vikat 3 viikkoa niin kuin valmistautumassa, niin sehän oli niin kuin pistänyt sen poseeraamaan niin kuin varmaan 2 tuntia päivässä. Joo. Niin sen näki, tiedätkö, että kun ne veti niitä vertailuja, niin Rami ei väsynyt. Niin, se veti koko ajan poseeraukset silleen, että kaikki muut oli silleen niin kuin vittu, me kuollaan tänne. Se oliko Dennis James sitä, kun miten mä jostain luin, että se Chad Nichols olisi niin kuin. Joo, Chad Nichols valmensi sen, veti sen niin kuin ruokavalion ja ne viimeistelyitä tolleen, mutta sitten niin kuin se, kun se on ilmeisesti, kyllähän Dennis James on sitä aiemminkin jeesaillut, mutta se, nyt se, niin kuin se valmistautui sitten ja ilmeisesti Dennis James ainakin ne sen poseeraukset veti, en mä tiedä, onko se niin sen treenitkin vetänyt. Joo. Mutta se oli sellainen yhteistyövalmistautuminen sillä tavalla. Se oli hieno, kun se mun mielestä oli helvetin. Itse asiassa isommassa mittakaavassa nyt on pakko vaan sanoa silleen, että se mikä tuossa oli ehkä hienointa tuossa olympiassa oli se, että nimellä tai sellaisella vanhoilla meriteillä niin ei vedetty sijoituksia. Totta. Joo, se on kyllä totta. Ja niin kuin sitähän. Eli tavallaan siinä on vähän enemmän urheilullisia arvoja. Just, nyt. Joo. Että oikeasti meni päivän kondiksen perusteella. Joo, niin se pitäisi aina ollakin. Koska se tekee siitä lajista paremman sekä kilpailijoille, koska silloin niille, tiedätkö, aikanaan, kun se oli vielä niinku, oikeastaan se Heathin 7 olympian aikana, niin se oli vähän sellainen, että vaikka Heathi tulisi vähän huonossa kunnossa, joo, niin kaikki tietää silleen, että no se voittaa joka tapauksessa. Niin silleen, että me treenataan toka asiaa varten niin kuin parhaimmillaankin vaan. Niin ei se syö niin kuin sen parhaan motivaation, kun vaikka sä olisit kuinka kova tyyppi, niin sä oot silleen, no ihan sama mitä mä teen, niin mä voin vaan niin kuin, niin kauan kuin hiisi keikkuu tuolla, niin mä voin vaan saada hopeeta. Plus, että se on varsinkin katsojien kannalta ihan vittu. Se on se toinen. Niin kuin. Se on se, että se tekee lajista tylsää seurattavaa. Kun kaikki tietää sen, että vittu, että no niin kauan kuin toi niin kuin hallitseva mestari on tuolla, niin se voittaa pelkällä niin kuin vanhalla meriitillä. Joo, just näin. Niin toi on sekä kilpailijoiden että fanien kannalta niin paras juttu, mitä voi tapahtua, että tuomaroidaan päivän kondiksen mukaan. Se tekee siitä paljon jännittävämpää ja se motivoi kilpailijoita yrittämään parhaansa. Tämän vuoden olympiassa siis oli paljon hyvää. Joo, oli ehdottomasti. Enemmän kuin monessa aikaisemmassa. Joo. Ja toki niin kuin vielä se, että se oli aika hyvin sanottu, että kun, mikä se oli se AMI, American Media International tai joku, mikä vittu se lehti. Ne, jotka osti niin kuin Vaderin jossain kohtaa pois ja sitä kautta, koska Vaderi omistaa Mr. Olympia, niin sitten ne hommas myös sen. Niin kun AMI omisti Olympian aika pitkään, niin nyt jos Jake Wood ei olisi ostanut Olympiaa vuosi sitten, niin tällaisena koronavuonna, jos AMI olisi edelleen omistanut Olympia, niin sitä ei olisi vaan järjestetty. Se muuten niin sata, just näin. Kyllä. Siis se on silleen, olisi vaan katsonut, että ei mitään järkeä, että me ei saada tästä rahaa, joo, niin totta. 2020 ei ole mistään Olympia. Joo. Niin sen takia tollainen, että joku Jake Wood, joka on kuitenkin niin kuin henkeä veräjän kehorakennusfani, niin se oli silleen, että nyt vittu pistetään tapahtuu tää. Niin se oli niin kuin hieno homma. Ja sitten just toi, että se mun mielestä tuomarointi oli kauttaaltaan hyvä. Ainoa, mikä koko viikonloppuna mun mielestä oli vähän outoa, niin oli se women's physiquein, että se jäi hopeelle, se Shanique Grant, se ihan friikki, se joka on ihan selkeästi paras niistä kaikista. Et mä en tiedä, mitä siinä nyt sitten kävi. Mutta mä en paljon en seurannut, mutta sen mä tiedän, että se oli suomalainen Noora Mähönenkin saamassa. Se on aika kova juttu, se on hyvän näköinen fysiikalta. Niin siis se on siellä bikinis, mutta eikö myös Pajulahti ollut ihan fitneksessä? Siis onko vähän väärässä? Nyt on paha sanoa. Niin kato, kun mä en niitä naisten sarjoja silleen niin varsinaisesti katsonut. Joo. Se, että siinä on ihan aidosti, niin kuin, se, mun mielestä se mahdollisuus suoritus on kova, kunhan se bikini on aika kilpailtu laji. On, ja sitten sehän on voittanut niin kuin pro-kisoja mun mielestä. Joo. Et sillähän se on sinne olympian niin, saatana päässyt. Niin, sillä paikkansa sinne ansainnut. Tosi joo, hieno juttu. Mutta se oli niinku hieno olympia ja sekin oli, okei, siinähän oli se, että ne laski yhteen niitä,
jos puhutaan yleisestä olympiasta, niitä alkukilpailun ja finaalipäivän niin kuin pisteitä, ja se määritti sen loppusijoituksen, niin se muun muassa selittää, minkä takia Hadi Chupan oli vasta neljäs. Joo. Koska sehän oli kautta linjan, niin se sai hopeasijoituksia finaalissa. Mä olisin laittanut sen niin kuin ihan heittämällä hiitin edelle, mutta hiiti oli kato alkukilpailussa pisteessä niin korkeammalla. Niin totta, joo, aivan ynnältiin sen sitten. Et se, mutta et se oli siisti olympia silleen, et ei, ja se luo sitä niin kuin jännitystä nyt oikeasti. Tulevaisuuteen että, sitten. Niin, että kuka tahansa voi voittaa, kun tulee vaan parhaassa kunnossa sinne. Hienoa. Pitäisikö he mennä kyssäreihin nyt? Nyt voitaisiin silleen, että ei tulisi niin kuin toista kertaa putkeen nolla kysymyksinen Q&A. Olen huolissaan tästä. Aloitetaanko? Aloita sinä. Hei, meillä ei ollut heinäseipäisiä tällä haasteen hypynöitä. Ei helvetti. Jätetään ne ensi kertaa. Tehdään pettymys kuuntelijoille. Haasteen hypynöt joko niin kuin jää ensi kertaa tai sitten poikkeuksellisesti jakson loppuun. Mutta nyt me on pakko ottaa noita kyssäreitä. Mulla alkaa muuten hävettää. Mä halusin vaan saada sen, tiedätkö, sen Benny Hillin musiikin. No niin, okei. Mennäänkö me nyt? Okei, no sitten mennään Q&A. Ei mulla ole niin hirveästi mulla aikaa edes treenata. Koeta pinnistellä. Eli nyt kaivetaan täältä vanhoi podcast 36, eli 10 jaksoa vanha. Nämä on varmaan näille itse kysyjille edelleen todella ajankohtaisia. No, kyllä. Mutta silleen niin kuin mielenkiintoisia aiheita. Eli Teemu Särki. Vedin tuossa diettiin jokuisen kuukauden, kun olin vähän ylimääräistä kertynyt, ja lopetin sen noin puolisen vuotta sitten, kun paino ei enää liikkunut alaspäin, niin nälkä oli pohjaton. Tästä tosiaan nyt se puolisen vuotta, ja ilmeisesti tällä hetkellä puolitoista vuotta, olisiko? Ja nälkä yhä läsnä koko ajan, vaikka rasvaa kertynyt huomattavasti etenkin keskikroppaan. Salilla yhä on treenannut ja tuloksetkin kasvanut lineaarisesti, mutta sellainen palava into treenaamiseen, mikä ennen ollut, on nyt ollut kadoksissa myös. Okei, lepoviikot ja kevennykset pidetty säännöllisesti. Osaatteko sanoa, mistä johtuu tai mikä voisi olla syynä? Onko leptiini kautta insuliiniresistanssi mahdollinen, jos dietti oli liian raskas kropalle? Ja miten tuota leptiiniresistanssia kannattaisi lähteä parantamaan, jos tämä kyseessä? No tämä viimeinen kohtahan on itse asiassa ihan päinvastoin. Niin. Eli jos sä oot vetänyt liian rankan dietin, niin se yksi asia, mitä se vähintään silti parantaa, se vaan se, että sä pudotat rasvaa ja oot alikaloreilla, niin on nimenomaan leptiini kautta insuliiniherkkyys. Joo, just näin. Eli se ainoa olosuhde, ainoa tilanne, missä sulla voi kehittyä ensin muistaakseni leptiiniresistanssia ja sitten myöhemmin, jos se kroonistuu, niin se yleensä menee käsikädessä insuliiniresistanssiin kanssa, niin on se, että sä oot ylipainoinen pitkään. Niin, just näin. Koska se on se olosuhde, missä sulla, kun sulla on täydet rasvasolut, sulla on liikaa rasvaa kropassa, niin täydet rasvasolut tuottaa enemmän leptiiniä. Ja se johtaa pitkällä aikavälillä siihen, että kun siihen se leptiinisignaali, aivot tunnistaa siitä vaan niin kuin tiettyyn rajaan saakka, että vaikka sä puskisit sitä tuplamäärää jossain, kun sanotaan, että sulla on 20 pinnan rasvoissa, sä oot jo saavuttanut sen, että aivot on silleen, että no niin nyt meillä tulee täys leptiinisignaali. Joo. Niin vaikka sä söisit itse siitä vielä 10 kiloa lihavammaksi, niin ei se on vaan niin kuin, että sitten se vaan vetää siellä tapissaan se leptiinisignaali, mikä aivot havaitsee. Ja itse siinä käy se, että jos sä saat liian suurta leptiinisignaalia tai sitä tappi leptiinisignaalia liian pitkään, niin silloin siihen voi syntyä se resistanssi. Joo, eli tämä on just niin kuin Utti sanoi tuossa, niin dietillä nämä on nimenomaan käänteisesti. Jeps. Tapahtuu, että siellä on insuliini ja leptiini herkkyys paranee, mutta ainoa mikä se dietillä tai dietin jälkeen se leptiinin kanssa voi olla ongelma on se, että jos siellä on nopeasti lihottu, että vaikka ei vielä olla niin kuin absoluuttisesti kamalan lihavia, mutta jos sitä rasvaa kertyy niin kuin suhteessa aikaan, niin todella äkäisesti, niin se saattaa sen leptiinin signaloinnin kanssa olla ongelma, koska se leptiinihän tavallaan, että sitä, tai sen erityksen kanssa ongelma, koska se rasvasoluissa tosissaan erittyy leptiiniä, mutta se ei ole niin kuin riippuvainen tavallaan sitä kokonaisrasvaprosentista, vaan enemmänkin siitä, että mikä on niiden yksittäisten rasvasolujen täyttöaste. Niin, siis miten suuria niin, ne on. Et jos sä sitten lihot tosi nopeasti, niin siellä voi olla sitä, että siellä saattaa sitä, jos sitä rasvaa tulee niin kuin äkäiset nopeassa aikavälillä paljon, niin siellä saattaa sitä rasvasolujen hyperplasiaakin esiintyä. Jeps, ja se on ongelma, koska silloin se tarkoittaa, että sulla on isompi määrä rasvasoluja,
Just nämä, mitkä on kuitenkin vajaalla täytöllä. Yes, elikkä, ne on pienempiä. Joo, eli siellä... Eli sulla on sama määrä kokonaisuudessaan rasvaa kuin aiemmin, mutta nyt sun yksittäiset rasvasolut on entistä pienempiä, ja se on vaan se niin kuin yksittäisten rasvasolujen koko kautta, että miten täynnä ne on, niin se määrittää sen leptiinin tuotannon aika pitkälti. Niin sitten tuossa on semmoinen epäkiitollinen tilanne, että sä oot niin kuin samoissa rasvoissa kuin esimerkiksi ennen diettejä, jossa on tosi nopeasti tapahtunut se rasvakudoksen kertyminen, mutta sulle ei ole samaa leptiinin erittämisen tasoa siellä. Aivan. Ja se on huono asia, koska että sä saisit sen, koska silloin sulla on nälkä. Sä oot niin kuin lihonnut tai kerännyt sitä rasvaa, mutta sulla on edelleen nälkä, koska tavallaan leptiinin muodostumisen seurauksia, että kun se signaali välittyy sitten kohdesoloihin, niin siellä ei tapahdu niitä hyviä muutoksia, jolloin sä joudut entisestään kasvattaa sitä suhteellista solun täyttöastetta. Että se nälkä ikään kuin lähtisi pois sieltä ja ne muutkin ne positiiviset mekanismit alkaisi toimia, mitä leptiini sitten saa aikaa. Joo, eli se normaali olotila on, hormonaalisesti pitää olla vähän lihavampi. Jeps, ja se, tästä me ollaan puhuttu, niin kuin, että tämä on se, mitä kannattaisi viimeiseen saakka välttää, koska tuo periaatteessa ihan mahdollinen mekanismi sun body fat set pointin pysyvälle nousulle. Näin. Siis ei siitä oikein, ei sitä paras sanoa suoraan vaan. No joo, kyllä. Niin. Mutta tässä tapauksessa, koska niinku, tässä kuulostaa, että se on vetänyt, niinku, oli dietti, sitten se lopetti sen, kun paino ei enää liikkunut alaspäin ja nälkä oli pohjaton, niin nyt ei ole niinku enää intoa treenaa ja tolleen noin, niin se kuulostaa enemmänkin sellaiselta ehkä niinku dietin jäljiltä olevalta niin kuin ylirasitustilalta, vaikka siellä olisi lepoviikkoja kevennyksiä pidetty, koska se ei välttämättä yhdellä tai kahdella sellaisella kokonaan lähde pois, jos se on useamman kuukauden aikana tullut. Ja siinä voi myös samaan aikaan olla just sitä sellaista, ei varsinaisesti leptiini- tai insuliiniresistanssiin liittyvää, vaan sellaista, että sulla on esimerkiksi kilppari tai aineenvaihdunta muuten yleisesti ottanut vähän osumaan sen dietin aikana. Ja se ei ole ehtinyt palautua sieltä. Se on mahdollista. Kyllä. Sillä ei ole mitään tekemistä, niin kuin, että sulla olisi leptiini- tai insuliiniresistanssia päinvastoin. Ja todennäköisesti noita asioita siellä on myös realisoitunut, koska nyt puhutaan aika pitkästä dietistä. Tässä on niin kuin joku sen kuukauden. Niin se alkaa olla niin pitkä aika yhtäjaksosta diettiä, että siellä on ihan varmasti tapahtunut sitä sopeutumista. Niin käytännössä se on metabolishormonaalista sopeutumista miinuskaloreihin ja alempaan rasvaprosenttiin. Siellä on se iso liuska niitä eri asioita, mitä tapahtuu. Pääosin ne reversoituu siinä kohtaa, kun sä taas otat rasvaprosenttia rauhassa ylöspäin ja lepuutat kroppaa pikkasen niin kuin ja niin edelleen. Mutta se voi olla, että siinä kestää aikaa. Kyllä. Toki tässäkin se sanoi, että sillä oli puoli vuotta mennyt siitä, että se... Että jos on puoli vuotta jo dietin päättymisestä kestänyt edelleen tollaset, niin silloin se ehkä niinku kielii siitä, että siellä saattaisi joku, sanotaan joku, mä heitän ihan vaikka joku subkliininen hypotyreoosi esimerkiksi saattaisi olla silleen, että se kilppari edelleen vetää vähän niin kuin, että se yrittää käskyttää, mutta sieltä ei tule hirveästi läpi. Siellä on paljon mahdollisuuksia, mutta että kyllä se pitäisi puolessa vuodessa jo, varsinkin jos rasvaprosentti noussut takaisin ylös. Niin pitäisi se olla normalisoitu kyllä sieltä. Että ehkä olisi syytä vähän varmistaa se, että onko se niin kuin... Ja tässä kohtaa sitten se on se, että sen sijaan, että sitä kyselee no, meiltä, jotka vastataan siihen vuosi jälkikäteen. Niin. Niin kyllä varmaan Teemu Särki on toivottavasti käynyt jo tässä vaiheessa jossain verikokeessa tai jossain, että siellä kannattaa kartoittaa niin kuin kilpparit ja testot ja kaikki tällaiset. Ja sitten toinen on se, että silti se, että vaikka sä pitäisit yksittäisiä lepoviikkoja tai kevennyksiä, ne ei välttämättä ihan niin kuin heti tuota, koska se, jos se on syntynyt usein kuukauden aikana sellainen krooninen ylirasitustila, niin se voi vaatia myös vähän enemmän sitä keventelyä. Just näin. Joo, mutta se mitä voidaan sanoa varmasti, että ei tai no hyvin varmasti, että ei ole leptiini tai insuliiniresistanssia. Se kuulostaisi todella oudolta. Joo. Jani kysyy, mutta tämä seuraava kysymys on vähän tämmöinen, että me ei kyllä lähdetä tätä perkaa sen tarkemmin, kun täällä on ollut sitten jo ihan lääkärin diagnoosikin, mutta voidaan nyt lukea tämä kuitenkin. Niin. Näin alkuun totean, että uskon teille löytyvän aiheesta varmaankin jotain omakohtaista kokemusta, tietotaitoa ja voin saada hyviä vinkkejä, asia on minulle todella tärkeä.
Eli olen siis 13-vuotiaasta asti kärsinyt issiaskivusta ja nyt 26-vuotiaalta on leikattu prolapsi. Prolapsi S1 ja L5 välistä ja nyt hiljattain myös L4 L5 välistä. Päädyin kummallakin kerralla leikkaushoitoon, koska oireet olivat sen verran ilkeät ja paraneminen ei tahtonut tapahtua itsestään. Kaikillahan nuo prolapsit häviää valkosolujen syödessä ylimääräisen kudoksen pois ja näin poistavat hermapinteen, millä paraneminen voi olla lääkärin mukaan todella hidasta. Molemmat pullistimet ovat tulleet hiirin hiljaa, pikkuhiljaa, ilman mitään loukkaantumiseen. Myöskään tupakoille ylipainoinen TMS, mikä voisi edistää prosessia. Lääkärin mukaan minulla on nikamavälilevy sairaus, mikä altistaa pullistumille helposti. Eli se on diagnosoitu jo. Miten neuvoa saa sitä antaa tulevaisuutta varten, että pystyisi välttämään uusilta pullistumilta? Se oli taustaa 10 vuotta ja tiedän keskivartalon kunnolla on todella tärkeä yö. Olisiko teillä jotain annettavaa vinkkejä ja suosituksia? Ties kaikki podcastit kuunnellut, kun nämä on just näitä, että ei, nyt kun siellä on varsinkin tuo diagnoosikin tehty vielä, niin uskoisin, että siellä on niin kuin lääkäri antanut niin kuin tavallaan jonkunnäköiset suositukset myös se harjoittelun suhteen, varsinkin toivottavasti ohjennut niin kuin hyvälle OMT-fyssarille. Jeps. Eli kun tässä on kuitenkin nyt, niin kuin sanoin, kun se on diagnosoitu, siellä on ihan aidosti niin kuin, nyt alttius sille sairaudelle, niin kyllä on ehdottoman tärkeää, että siellä niin kuin sitten terveydenhuoltoalan ammattilaisen kanssa pohditaan yhdessä noita. Et niin, totta kai eikä nämä parin Bro Science-idiotin niin, podcastissa. Just näin. Voisi nyt melkeinpä sanoa, että siitä tuskin mitään haittaa, jos niin kuin varovasti sitä keskivartaloa ja ylipäätään niin kuin tavallaan keskivartaloa kautta selän niin kuin lihakseen, jotka vaikuttaa siihen vartalon ryhtiin, eli näitä ryhtilihaksia pitää hyvässä kunnossa, niin ei varmaan haittaa. Mutta no ei selkeästikään riitä, koska hän on niinku ollut tietoinen tuosta jo. Ja on varmaan luulisi, että on varmaan sitten tehnytkin asialle jotain. Et me ei kyllä uskalla sunkin puolesta veikkaa, että ei voida alkaa antaa sen. Kato, kun meistä kahdesta sulla sentään on se fyssarin pätevyys. On. Antaa mutta tähän jotain. Niin, mulla ei ole edes sitä. Eli mulla on ihan puhtaasti bro science, niin mä en lähde koskemaan tällaiseen, koska siinä on just niin paljon tollaista. Se on eri asia, jos olisi joku jo ns, että ei olisi enää olemassa kliinistä vaivaa. Niin. Tiedätkö, että siellä olisi sellainen, mikä kuuluu enemmänkin lääkärille hoidettavaksi, niin se olisi jo niin kuin poistunut, ja nyt pitäisi vaan sitten keksiä vaikka, että miten periaatteessa jo terveiden kirjoissa oleva tyyppi pystyy alkaa taas. Kyllä. Vaikka kasvattaa jotain etureisiä, kun tietyt ja tietyt liikkeet on suljettu pois tai jotain. Sellaiseen pystyy, mutta en mä lähde tällaiseen tosissaan koskemaan, koska Siinä voi mennä sitten pahasti myös väärään suuntaan tuossa. Ja se vaan tietää, että on niinku tavallaan, kun toi on niinku tosi stressaava tilanne kyllä Janille, eli kysymyksiä esittäjälle, että noin niinku perustavaa laatua olevat ongelmat niinku välilevyjen kanssa, ne on raskaita, kun ne vaikuttaa ihan arkielämäänkin. Siis ihan peruskävelyyn. Niin, se on, voi mennä semmoiseksi, että mulla on joskus itsellä, ei toki näin pahoja ollut, mutta että On 2 kertaa niin ollut aika äkäinen välilevyn pullistuma, niin ei ole pystynyt kävelemään kuin takaperi. Joo. Koska se on siinä asemassa, että joudut niin nostaa jalkoja, kun sä kävelet takaperin eteenpäin. Niin kyllä mä sanon, että se ottaa, niin kuin, alkaa pikkasen korventaa niin kuin sieluun. Puhumattakaan sit siinä, että jos vielä on niin kuin treeniintoa ja haluaisi treenata kehittävästi. Mutta kun siinä on vaan just, että silloin se rajoite on. Sä vaan et ole silloin terve treenaaja, vaan sulla on isompi ongelma, mikä sun pitäisi saada niin kuin perustason kuntoon ennen kuin sä voit miettiä, että no mitä mä pystyn kasvattaa hauista tai jotain, tiedätkö, niin kuin jalkoja tai jotain tollaista. Mutta totta kai, kato, kun henkilö selkeästi on innokas ja haluaa treenaa, niin ei sitä voi vaan kytkeä sitä ajatusta pois sieltä, että nyt unohdetaan reeniä ja mennään tämän ehdoilla. Että se, vaikka et sitä pystyisi tekemään, niin kuin, et pysty reenaa kunnolla, niin se, kyllähän se rasittaa. Totta kai, mutta siinä on silti, mun mielestä siinä on aina, edes tässä tilanteessa, vaan yleensä, jos sulla on joku vamma, vaiva, loukkaantuminen, mikä selvästi estää enemmän tai vähemmän sellaista, no, terveen ihmisen treenaamista, mikä on rajoittamatonta, pois lukien tyhmät jutut. Niin, mun mielestä siinä on sellainen, että jos sä vaan hyväksyt sen todellisuuden mahdollisimman nopeasti, että mä en ole nyt ihan täysin samalla lähtöviivalla tässä, kuin että jos mulla ei olisi tätä ongelmaa,
niin silloin kun sä hyväksyt sen, sä asetat sen sun baselinein tavallaan siihen lähemmäksi, mikä on sun todellisuus, kuin se, mitä sä haluaisit, että sun todellisuus on. Mm. Niin sen jälkeen se tavallaan kaikki, mitä sä pystyt niiden rajoitteiden puitteissa tekemään, niin tuntuukin pikemminkin se, hei, no mut vittu, mä pystyn esimerkiksi tekemään tätä ja tätä liikettä. Niin. Ja tätä ja tätä. Ja näillä ja näillä toistoalueilla, niin kaikki tuntuu positiiviselta verrattuna siihen, että jos sä tavallaan kiellät sen, että ei vittu, ei, mun pitää pystyä edelleen treenaamaan, niin kuin mulle ei olisi tätä ongelmaa. Niin. Niin sitten aina kun sä huomaat, no mut kun mä en pystykään, niin sulle tulee joka päivä vastaan sellainen, no vittu mä en pysty tätäkään tekemään. Niin. Se on totta, se tekee niin. Siitä olotilasta hirveän rajoittuneen. Eli silloinhan se aidosti kokee, että et sä olet niin kuin jatkuvasti tekemisessä sen vaurion kanssa. Eli sä et pysty siihen hetkeen tähän. Mutta toi on aika vaikeaa, kun tuossa niin kuin hänellekin, niin siinä on varmaan niin kuin miellyttävästä intohimon asiasta kyse. Toi, eli harjoitella, niin se vaatii kyllä vähän semmoista itse tutkiskelu ja se prosessi, että sen hyväksyy sitten, se ei välttämättä tapahdu kaikilla ihan hirveän helposti. On kyllä niin sympatia tuon hänen puolellaan. On, mutta ei tuollaisesta, koska tuossa meillä ei niin kuin kompetenssi riitä ei, siihen. Ei valitettavasti, voi kun riittäisikin, mutta hyvä OMT-fyssari, ne voi olla niin kuin kohtuu hyvä investointi tuossa kohtaa. Joo, ja sitten just tämä, että tavallaan kaikki, mitä pystyy sen vaivan puitteissa tekemään, niin pitäisi mieltää pikemminkin plussaksi kuin keskittyä kaikkiin asioihin, mitä ei pysty tekemään sellaisena, että no vittu, tätäkään ei pysty. Miksi tämäkin on viety? Siis, tiedätkö, se niin kuin tavallaan se, onko tämä nyt sitten tämä perinteinen kliseeni, että lasi ei ole puoliksi tyhjä, vaan puoliksi tämä. Siis tämä haista paska. Mutta siis tavallaan kuitenkin sama asia. Niin, onhan se joo. Niin. Otetaanko seuraava kyssäri? Joo, hei, nyt me päästiin podcast 3.8. Joo. Eli 3.7 ilmeisesti me ollaan jo purettu ne kyssärit jostain syystä. Anni L. Heräämisestä puheen ollen tuli mieleen kysymys, onko terveellä ihmisellä lihasmassan kasvatuksen kannalta sitä parempi, mitä enemmän saa unta, vai onko tässäkin joku ennäs optimi? Tämä on jännästi muotoiltu kysymys. Tavallaan voisi miettiä näin, että terveellä ihmisellä on sitä parempi, mitä enemmän, jos puhutaan niin yöunista näin. Niin, eli siis niin. Se on aina parempi. Eli käytännössä tarkoittaa, että sillä on sitä tilannetta, että sä meidät nukkuu, kun sä väsyttää ja heräät ilman kelloa. Just näin. Niin silloin se tarkoittaa, jos vaihtoehtona on niin kuin ikään kuin saada joku tuntimäärä, mutta sä kuitenkin heräät kello. Niin, eli sä asetat sen silleen, niin, että... Niin, se on niin keinotekoisesti annettu se, että kun on aika paljon tutkimuksia luettu, että vaikka 7 tuntia riittää, niin sitten sä totesit, että se riittää myös sulle. Ja sä laitat sen kello herättämään, ja vaikka tekisi mieli nukkuu vielä pari tuntia pidempään. Ei, kun se on... Jos sä oot terve ihminen, että sulle ei ole jotain niin kuin sellaista, mikä altistaisi sut, vaikka niin kuin, sanotaan, että sä oot masentunut muuten, niin sähän voit nukkua vittu 20 tuntia päivässä. Joo. Se tuskin jeesaa lihaskasvua. Tai sitten, no mullakin on vähän, koska mulla on se mun vuorokausi, siis valverytmihäiriö aina ollutkin, niin, mutta se ei oikeastaan mulla liity niinkään siihen unen määrään kuin siihen, että milloin mä nukun. Mm. Mutta kun on terve ihminen kyseessä, niin sitten kun se keho on saanut kaikkiin korjausprosesseihin ja siihen omaan tarpeeseensa niin kuin riittävästi unta, niin kyllä se herää. Että se ei nuku enää sitä pidempään. Just näin. Ja se, toki siis sehän on ihan helvetin harvinainen tilanne, että varsinkaan jos on aikuinen töissä käyvä tai ylipäätänsä yrittää mikä tahansa siis niin kuin oman elantonsa ansaitseva ihminen, jolla on vastuita, niin silleen, että ei ole se on tyyli, vaikeata, niin. Se aika harvalla on mahdollisuus. Mutta se olisi niin älyttömän tärkeää, että voiko siihen pystyisikin enemmän. Sitten aina ymmärtää, että se, tavallaan se aivojen järjestelmä, millä se niin kuin palauttaa sen niin kuin hereilläoloajan rasituksesta, niin se on niin kuin täysin erilainen kuin esimerkiksi muulla kropalla. Et jos miettii, että kyllähän meillä niin kuin lymfaattinen järjestelmähän toimii koko ajan. Jeps, myös mut hereillä ollessa. Myös hereillä ollessa, mutta aivoilla on niin kuin lymfaattinen järjestelmä, ja se ei ole käytössä muuta kuin unen aikana. Niin, koska vasta silloin se pääsee niin kuin se selkäytimestä. Niin kuin, tai sä voit selittää, mulla on niin, hyvin hämärä kuva siitä, mutta se on unen siihen aikana. Siis eikö se mene niin päin, että silloin sulla pääsee selkäytimestä, miksi sitä sanotaan, siis se pääsee niin kuin ns. Huuhtomaan aivoja. Selkäydin neste, niin. Eli se johtuu siitä, että unen aikana aivot kutistuu.
Eli sinne tulee tilaa ihan fyysisesti lisää. Joo, joo. Ja, jos, ja se ei nyt tapahdu niin kuin ihan minuutissa. Mm. Eli se vaatii niin kuin sen tavallaan syvän unen ajan, näin mä oon tämän ymmärtänyt, joo, jolloin aivot pikkasen kutistuu ja sinne tulee tavallaan sillä järjestelmällä niin kuin tilaa toimia. Mennä päälle toimia. Just näin, joo. Ja sitten se on tietysti myös se, että riittävästi tulee unta niin kuin oppimisen kannaltahan sitten on taas todella tärkeä se, että usein se vilkeunihan on siellä, jos mä oikein muistan, se on siellä ikään kuin sen unijakson lopussa tavallaan. Tämä unen aikana tulee usein niitä jaksoja, mutta se on aina tämä syvän unen niin kuin jälkeinen, eli se remuuni, niin sen aikanahan taas sitten ikään kuin se oppi iskostuu päähän. Eli se, mitä päivän aikana on tapahtunut, niin jää niin kuin syvään muistiin sitten just sen näin, unen aikana. Jo. Sitten jos se jää taas sieltä pois, niin sekään ei pitkässä juoksussa ole kauhean hyvä, koska sitten niin kuin asioiden omaksuminen on vaikeampaa. Mä oon miettinyt silleen, että silloin kun mä TKK:lla niin kuin aktiivisesti kävin kursseja, niin mä olen aika taitava siinä, että mä ilman, että mä sain aika hyvin, tiedätkö, päntättyä viimeisen kahden päivän aikana nukkumatta ollenkaan, niin ne kurssikirjat aina muistiin silleen, että mä unohdin ne päivässä sen tentin joo jälkeen. Että mä sain hyvät arvosanat niistä tenteistä, ja mulla ei ole mitään aavistusta, mitä mä oon niillä kursseilla oppinut. Että koska niissä on tällainen syvään muistiin jäänyt juuri tuosta syystä. Sä oot ollut lahjakas oppii nopeasti ja unohtaa nopeammin. Kyllä. Se on sellainen välimuistissa, tiedät sä vetänyt siellä. Ei ollut remmiunta ollenkaan, niin ei mennyt ollenkaan. Se kävi vaan rammissa. Just alternate memory ja sitten kovalevylle ei jäänyt ollenkaan. Joo, ei jäänyt. Mutta se on käytännössä, se on tapahtunut niin kuin tuollainen. Ei ole uppoinut sinne syvään muistiin sulla. Koska oikeasti niin kun mä mietin jotain, niin kun jos mä oon jälkikäteen kattonut, miten vitussa mä oon jonkun dynaamisen optimoinnin tentin päässyt läpi. Mä en niin kun osais laskea näistä ensimmäistäkään tehtävää niin tai jotain systeemien identifiointeja sun muita. Ja silleen, no siellä ne lukee, että niistä on vittu tollaset arvosanat. Niin, niin. Ne on niin kun unohtunut välittömästi. Se on. Mut se kiitoksia vaan Suomen koulutusjärjestelmälle tällaisesta mahdollisuudesta. Sillä kyllä, harjoittaa sitä lyhyttä muistia. Money well spent, paljon sunkin koulutus. Niin paljon se on maksanut niin, silleen veronmaksajille. Oi täysin hyödytöntä. Täysin, joo. Mutta ei siis palataksemme tähän Anni Ällän kysymykseen, niin kyllä mä silti sen näen silleen, että jos sulla on mahdollisuus nukkua niin paljon tavallaan yössä, kuin sun kroppa fyysisesti sitä unta ottaa vastaan, niin se on sitä parempi, mitä enemmän sulla on mahdollisuus siihen sen lihaskasvunkin kannalta. Joo. Ja ei tavallaan terveen ihmisen ei tarvitse pelätä, että no vittu, sittenhän mä nukun vaan, tiedätkö, 20 tuntia vuorokaudessa. Ja, niin, ja joo, ei joo siinä sellaista tule tapahtumaan. Jos niin tapahtuu, niin silloin sulla on joku muu ongelma, mikä niin kuin aiheuttaa sen. Juuri näin. Sitten mä saan nämä pitkät kysymykset. Hei, podcast 40, me pompattiin taas yhden läpi. Ollaan melkein ei vittu, täällä on välissä jossain. Mitä? Eiku niihin on podcast 38. Täällä on jotenkin, nyt me mennään, hei. Podcast 38, niin nyt mun on pakko kopioida tai copy-pasteota tämä. Jääkö sua häiritseessä? Mua jää, tähän pitää käsitellä, tiedätkö, kronologisessa järjestyksessä. Eli podcast 38 edelleen on ollut Rasse22 kysynyt, voiko nivelet parantua totaalisesti esimerkiksi, jos joskus kyykyssä alkanut kipuileen? Piste ja kysymysmerkki. Joo, mä olin sinne kyllä vastannut ihan sanallisestikin, mutta tämä on nyt liian epämääräinen kysymys mun mielestä. Joo. Koska joskus kyykyssä alkanut kipuilee, niin se voi olla, että sulla on joku pieni ärsytys ollut siellä. Niin, käytännössä se riippuu siitä, että minkä asteisesta vahingosta. Siellä on kyse, että aina on jonkunasteinen vahinko tapahtunut, jos paikat kipuilee. Niin nyt, jos siellä on tapahtunut niin kuin isompi vahinkoa varsinkin kudokselle, jolla ei ole hirveästi kykyä välttämättä uusiutua itse isoista vahingoista. Rustokudossa on tyypillisesti tämmöinen. Se on kaikkein pahin oikeastaan. Niin, että jos siellä on niin kuin rustoa esimerkiksi lohjennut, irronnut, tai sitten pitkässä juoksussa voi olla, että on kulunut, niin silloin huono omin, se ei ole kauhean kyvykäs kudos uusiutumaan. Ei, sen oma aineenvainunta on aivan minimaalista. Joo. Joo. Sitten taas, jos siellä kipu on johtunut esimerkiksi siitä, että siellä on niin kuin tulehdusreaktion aiheuttamaa turvotusta, ja sen seurauksena otan nyt esimerkki, että siellä on vaikka akromioni alta, kun supraspinaattus menee, niin siellä saattaa olla sitten jonkun verran turvotusta, tulehduksellista turvotusta lihaksessa, mikä saa sitten sen kyseisen lihaksen tai jänteen osan hinkkaamaan esimerkiksi luuta vasten.
Ja se aiheuttaa kipua. Niin se toki sitten kipu hellittää sieltä, kun sen tulahduksen saa rauhoittua ja se turvatustila laskee normaaliksi, että siellä on enemmän tilaa liikkuu. Niin taas sitten taas janan toisessa päässä on tämän tyyppistä, mitkä saattaa parantua muutamassa päivässä. Joo, niin itse asiassa nämä olin itse asiassa vastannutkin varmaan vuosi sitten, että riippuu täysin, mitkä kudokset on ottanut damagea ja miten pahasti. Et esimerkiksi joku tendiniitti voi ihan hyvin lähteä ihan vaan vähentää treenirasitusta, koska siinä on niin kuin kyseessä niin uusiutuvan kudoksen, eli jänteen tulehdustila. Mutta sitten esim. Jos nivelpinnasta rustot kuluu, niin se on enemmän tai vähemmän peruuttamatonta. Oh. Se, kaikki, mitä tuolla välillä tapahtuu, niin se riippuu siitä damagen tasosta. Nivelet siis voi parantua totaalisesti, jos siellä on todella vähän sitä kipua aiheuttavaa vahinkoa, niin voisi vastata ehkä näin sitten. Niin joo, koska tämä spesifikoi vielä, että nivelet. Niin. Eli joku jänne nyt ei varsinaisesti enää niveleen liity, niin. Mutta useimmiten näistä niin kuin jengi joo. puhuu silleen, että no mulla on polvessa kipua, kun se voi ihan hyvin olla jotain tendiniittiä tai tällaista. Sitten mennäänkö nyt siihen 40? Joo, nyt päästään 40. Samu Koivisto, podcastissa 40. Vähän erikoisempi kysymys. Asun Filippiineillä ja täällä on ollut yli 5 kuukautta salit lockdownissa koronan takia. Miten itse reagoisit moiseen hätätilanteeseen? Pidin aluksi 3 viikon täydellisen levon treenistä, sitten olen 2-jakoisella reenannut. Muun muassa bulgarilaista kyykkyä yhden käden punnartulla pöytää vasten ja lattialla, myös pohkeita. Vipareilta jollain vesiämpäreillä, mulla on tähän hyvä keino utin näyttämänä vuodelta 2007, ja kaikenlaista hauissa ojentajasettiäkin. Sain vanhan 3 kuukauden ohjelman tehtyä ja kehityin painojen lisäämisessä, että eka oli 1 reppu selässä, jossa oli vesitonkka, sitten olikin jo 2 reppua. Tässä jaloilla hirveän isolla painolla voi treenata, että on tehnyt enemmänkin pitkiä sarjoja tuollaisia 1 jalan kyykkyjä. Vähän ikävä homma, että kun pitäisi päästä perusliikettä vielä kehittämään, kun ne ei ole niin hyvät, niin on joutunut tämmöistä tekemään. Ainakin sisäreisi on kehittynyt valtavasti bulgarilaisen kyykyn ansiosta jotain hyvääkin. Joo, mitä reagoisit? Jos vetänyt siellä 3 kuukauden ränni. Ei kun 5 kuukautta niin se oli lockdownissa kysymyshetkellä. Niin. Tämä nyt on, mullahan oli itselläni just se vajaa 3 kuukautta lockdownissa, kun joutui olemaan, niin sitten sattui olemaan joku ikivanha TRX-kopio kasallin joku vuodelta miekkaa ja kiviä, sitten hyvät bodylastiksin säädettävät vastuskumit. Niin niillä kehonpainolla just sillä, se oli alun perin vesi, reppu. Nykyisin se on suolareppu. Tämä on noilla, niin, joo, ei se, että siis se on se, että sitten vaan tekee sen, mitä pystyy yllättämään paljon. Siis todella täysin pystyy ainakin ylläpitämään, jos ei mitään muuta. Joo. Et se joissa, miten se nyt sanoisi, siis se, että jos haluaa tosi paljon monipuolisuutta ja vaihtelua siihen rajallisilla kotivälineillä treenaamiseen, niin sitten pitää olla kekseliäs tai vaan niin kuin helvetisti googletella liikkeitä ja tollaisia. Tänä päivänä on hyvä, koska se on niin kuin YouTube on pullollaan täysin niin kuin ohjevideoita, miten pystyy niin kuin kehon painoa. Varsinkin tuon ensimmäisen korona-aallon jälkeen, niin sehän on niin kuin, niiden määrä on varmaan 5-kertaistunut, koska kaikki rupesi tekemään niitä videoita. Ja sitten just esimerkiksi jalkojen osalta tollainen, että mun mielestä niinhän se kannattaakin tehdä, että sä teet ensinnäkin ainoastaan mielellään 1 jalan kyykkyjä, koska silloin se pelkkä kehonpaino riittää paljon pidemmälle ja sitten kaikki ylimääräinen kuorma, minkä sä saat siihen päälle, vaikka no, vesirepun tai vastuskumien muodossa, niin kyllä mä sain aika hyvin silleen. Se oli tosi raffi se, että TRX:ään pisti takajalan, jolloin se on vähän niin kuin epästabiili. Joo. Alusta ja sitten mulla oli se vesireppu selässä ja sitten mä iskin vielä toiselle hartialle niin kuin vastuskumin, niin jos mä tein pausseilla pohjassa, se on muuten vielä yksi juttu, mitä kannattaa tehdä, että teet mekaanisesti hankalammaksi, haastavammaksi ne liikkeet, niin jotain 10 toistoa failureen. Se oli aika raskastakin silleen. Ja se oli hassu sitten, kun menin 3 kuukauden jälkeen, menin salille, niin mä testasin silleen, että jalkaprässissä, niin oliko mulla 10 kiloa lähtenyt. Se oli ollut ennen sitä lockdownia niin 300 kiloa kertaa 10, nyt se oli joku 290 kiloa kertaa 10. Joo, mutta oikein voi olla siitä,
toikin pikkainen notkahdus vaan siitä, että siellä on hermotus. Kyseiseen liikkeeseen, koska mä en täsmälleen samaa ollut tehnyt, ellei laske sitä, että mä tein jotain staattisia jalkapressipitoja kahden seinän välissä. Just näin. Mut ei se, kyllä varmaan tässä kohtaa ihmiset sen, tota, niin kuin on, jos on joutunut sitä varsinaista lockdownia, mitä Suomessa ei onneksi ole ollut. Ei ole. Suomessahan lähinnä vaan suljettu noita kunnallisia saleja välillä. Mutta silleen, että monessa paikassa maailmalla on ollut ihan niinku molempien aaltojen aikana lockdownia, niin se tota, kyllä sen ennemmin tai myöhemmin huomaa, että okei, keskimääräistä pidempää sarjaa joutuu tekemään, sitten joutuu vähän silleen niinku miettimään niitä liikejärjestyksiä, sä teet ensimmäisenä ne niinku mekaanisesti vaikeammat liikkeet, tai mekaanisesti niinku heikommat liikkeet niin sanotusti. Ja sitten jos sä teet vaikka kahden jalan kyykkyä, niin sä teet ne vasta treenin lopulla ja pidempää sarjaa tolleen, että sä et aloita sillä kahden jalan kyykyllä, no niin, koska muuten sulle ei riitä vastukset siinä. Joo. Ihan täysin pystyy. Ja siinä on oma niin kuin hyvä puolensa on se, että sitten että kun sä teet noita kehonpainodominantteja treenejä ja niihin virität jotain erilaisia vastuksia, niin niissä just tollainen, niin kuin toikin oli sanonut, että se sisäreisi kehittynyt niissä yhden jalan kyykyissä tollaisissa, niin sieltä tulee paljon tehtyä, niin kuin varsinkin keskivartaloa vahvistavaa, sieltä tulee eri tavalla, niin kuin mun mielestä se on erilainen treenikausi, minkä siinä saa aikaan, kuin se iänikunen, tiedätkö, niin kuin punttipatebodaus siellä salin hammerin laitteilla. Että se, tota, mä otin sen itse ihan sellaisena mielenkiintoisena pätkänä tietyssä mielessä, että kehittelin, mä kehitin vittu kaikkia vyökyykkyjä vittu vastuskumheilla ja tollasilla, kun mulla oli dippivyö. Ja siis niin kuin, vittu mitä viritelmiä mulla oli välillä, niin kuin, että se oli sellaista vähän hullun tiedemiehen niin kuin kokeilua, että mitä vittua niin pystyy kuin himassa tekemään näillä ja näillä välineillä, kun on maksimissaan 12 kiloa missään yksittäisessä paikassa painoa. Ja mun mielestä kannattaa varsinkin, koska noin usein, ne on pitkiä noin lockdownit sitten, kun ne pistetään päälle, ettei ne ikinä kestä sitä kahta viikkoa, mitä ne ilmoittaa alkuun. Silloin kannattaa vaan tehdä säännöllisesti niin hyvin kuin itse pystyy. Joo. Se on sekä psykologisesti, tiedätkö, se, että sulla säilyy treeni, rutiini ja kaikki tuollainen liikunta itsessänsä on tosi tärkeää. Sekä psykologisesti että sen yleisen terveydentilan kannalta. Sitten tota, että se mun mielestä se huono veto on vaan, niin kuin, no mä en pääse salille, mä en tee mitään. No joo, niin, ettei tee yhtään mitään siinä. Sitten Arto Marttisella kysymys. Osaatteko sanoa, mistä johtuu, että pohjetreenit aiheuttaa aina suonen vedon pohkeeseen kesken sarjan? Tämän vuoksi en pysty pohkeita treenaamaan. Eikö suonenveto ole sama kuin kramppi? On. Se on, se on vaan niin vanhan kanssa termi. Se on vanhan. Onko se silleen, joku vetää sun suonta silleen, niin kuin tiedät, silleen niin, ulos? Niin se on vissiin vähän, eikö se tunnu siltä? Niin sellainen pistävä. Pistävä. Joku vetää mun suonta tuolta. Totta, no varmasti, en tiedä, mä oon koen sen ihan saman pohkeissa. Voisi kuvitella, että ne on lihasryhmänä semmoinen, minkä pystyy vaan supistamaan äärimmäisen kovaa. Se on yksi, joo. Usein joo. Se tulee niin kuin tämmöisiin niin kuin lihaksiin, minkä tavallaan se kohdennettu niin kuin jännitysvaikutus, se pystyy niin kuin kohdentamaan sinne vaan kovan supistuksen. Niin nimenomaan, että se harvemmin se kramppi iskee jossain, sanotaan, flyssien pohjassa. Ei, se ei sieltä tule. Ja sitten, niin että jos esimerkiksi selän alueen lihaksi on vaikea supistaa, rintalihastakin on tosi vaikea painojen kanssa supistaa niin kuin äärimmilleen. Mutta mä saan sen oikeasti sen rinnan ilman painoja kivuliaisen kramppiin, kun vie vaan käden tuosta niin kuin yli ristiin. Tavallaan, just näin, joo. Ja sitten jos sattuu jännittää jotenkin, niin se on silleen, ei saatana. Sitten on yhtäkkiä niin kuin, joo. Mutta sitten taas niin kuin tyypillisiä esimerkkejä just pohkeita, vaikka hauvikset, minkä jännittäminen on vaan todella niin kuin yksinkertaista. Jeps. Niin ne onnistuu kyllä. Mä en tiedä, mikä siinä voisi aika olla, mutta toi on ainakin itse huomannut, että ne liittyy aika usein, jos siellä niin kuin säännöllisesti tietyille liharyhmille tulee suonenvetoja, niin ne liittyy mun mielestä tuommoisiin liharyhmiin, minkä jännittäminen on, tietoinen jännittäminen on tosi helppoa. Mä ehkä sanoisin siinä mielessä, että jos tuohon sun niin kuin huippusupistuksen riskaabeliuteen yhdistää sen, niin kun sehän ei ole kuitenkaan lihaskasvun kannalta se oleellisin liikeradan kuormituspiste. No ei. Vaan tärkein on melkein se venytyspiste ja midrange sen jälkeen. Niin ei helvetti,
välttämättä tarvitse käydä, jos aina kramppaa pohkeet, kun vetää hyvään supistukseen, niin työstä enemmän tietysti sieltä, että käy venytyksessä, pitää pienen paussin siellä venytyksessä, oikein mehustaa, ja sitten tulee sieltä sille midrangeille, mutta ei välttämättä mene ihan supistukseen saakka. Näin. Sä saat silloin oikeasti tosi hyvää mekaanista työtä sille pohjelihakselle, ja sä vältät sen ehkä kaikkein kramppailun kannalta riskaabeleimman osuuden, eli sen huippusupistuksen. Koska se on kuitenkin jo tapassa, se sarja on lopetettava silloin, kun se kramppi tulee. Niin. Krampin kanssa lihaksen supistelu painojen kanssa ei ole mikään hirveän terveellinen ratkaisu. Joo, ei. Niin no sen takia se on ehkä hyvä, että välttää sit sitä ihan huippusupistusta siellä. Hetkonen. Podcast 4.1. 4.1. Samu Koivisto. Itsellä menossa tämmöinen testi liittyen lihasten epätasapainoon ja vaikutus muuhun lihaksistoon. Mulla on noin 2 cm isompi ojentaja oikeassa kädessä kuin tässä vasemmassa. Olen huomannut, että ojentaja myös hermottuu aina treenin aikana enemmän sillä paremmalla puoliskolla. Okay. Sitten taas heikommalla puoliskolla olkapää taas hermottuu paremmin. Olen huomannut, että vasemman puoliskon olkapää on ihan perhanasti pyöreämpi kuin taas oikealla. Nyt koitan tehdä niin, että treenaan ainoastaan heikomman käden ojentajaa ja toiselle en tee mitään. Hmm. En ole täysin varma, mitä tällä vaikutusta moiseen, mutta täytyy se tarkastaa, että saisiko tällä tavalla tasattua lihasepätasapainoa. Vipareita on koittanut jo tehdä enemmän oikealla polskalla kuin vasemmalla ja treenata pikkusen vähemmästä vahvempaa ojentajaa, mutta ajattelin kokonaan jättää oikean puolimaisen ojentajan kokonaan. Tällä ei ole ollut vaikutusta. Muun muassa penkkauksessa saa vasemman puolisen olkapään ihan kipeäksi myös, mutta oikealla ei tunnu missään, taikka jos tekee yhden käden pystäreitä. Toinen olkapää on oikein yläsasti pyöreä ja sitä pystyy ennäs fleksaamaan se lohkea. Toinen ei liiku mihinkään eikä lohkea. Testaan, onko tällä vaikutusta. Onko teillä mitään tämmöisiä kokemuksia ollut ikinä? No on kokemuksia totta kai ikinä siitä, että epätasapainoista, mutta en ole kyllä ikinä kokeillut jättää reenaamatta. Parempaa sen takia, että pystyisi niin kuin tasapainottaa niitä puolieroja. Se tuntuu mun mielestä jotenkin vähän niin kuin hukkaan heitetyltä ajalta. Se on tietysti mielessä aika äärimmäinen, että enemmänkin vähän maltillisemmalla ratkaisullahan näitä yleensä suositellaan, että tekee sitten toki niin kuin unilateraalisia tai isolateraalisia liikkeitä, että sä et käytä esimerkiksi levytankoa, vaan sä käytät vähintäänkin kahta käsipainoa tai vaikka vipuvarsilaitteita, missä molemmille käsille se on se oma se paino. Joo. Niin ja sitten tavallaan työstät sen sun heikomman puolen ehdoilla, että sä lopetat sen sarjan silloin, kun se heikompi puoli sakkaa. Koska tuosta voi olla seurauksena nyt se, että sä saat tai sen balanssin takaisin silleen, että se parempi puolisko kutistuu sieltä. Niin. Niin se ei mun mielestä ole nyt oikein patentti lopputulos sitten niinku. Koska jos se jättää ihan kokonaan reenaamatta. Tämä on vaan silti, ehkä tämä viimeinen kappale, tämä on helvetin pitkä tämä kysymys niin kuin tekstinä. Tämä viimeinen kappale, missä lukee, että toinen olkapää on niin kuin yläsasti pyöreä ja sitä pystyy aina fleksaamaan ja se lohkeaa. Toinen ei liiku mihinkään eikä lohkea. Niin tämä nyt taas kuulostaa siltä, että siellä on oikeasti aika iso ero siinä, että se ei pysty aktivoimaan. Sitä toista puolta. Siitähän tämä kieli. Ja sitten taas nice. Nämä on kaikki muut, että se on isompi ja vahvempi, niin totta kai, jos se toinen puoli ei aktivoidu, vaikka sä kuinka yrität, niin se tulee olemaan pienempi ja heikompi kuin se puoli, mikä aktivoidu. Niin okei, siinä mielessä sellainen, että jos käytät jonkun tehojakson, että sä oikein niin kuin yrität harjoitella sitä niin kuin aktivointia sille puolelle, mikä ei ole oikein aiemmin tuntunut tekevän mitään, niin se on ihan perusteltu, mutta en mä silti jättäisi niin kuin kokonaan pois sitä niin kuin ns. Paremman puolen treenaamista. Tekisi vaikka ylläpitävää sille tai niin, jotain. Niin, edes sen verran. Niin, kun toi niin. ei kuulosta. Niin, tai sitten hyväksyä niin kuin sen, että siihen menee nyt vaan antaa sen ajan tehdä tehtävänsä. Että lisää tavallaan sen heikomman puolen rasitusta sillä lailla järkevästi, että se niin kuin hankkii sen hermotuksen oikealle tasolle sieltä, koska ei se pelkän rasituksen lisääminenkään ei auta siinä vaiheessa, jos kontakti on huono. Eli opettelee, niin kuin Utti sanoi, niin kuin sitä lihaksen kontaktointia sieltä ja sitten sopivasti lisää pitkässä juoksussa sitä rasitusta ja sitä antaa ajan tehdä tehtävänsä. Mm.
kuin se, että kokonaan lopettaisiin toisen puolen reinaamisen. Joo, tämä on hyvin ehkä tyypillistä bodausajattelua, että mennään tosi äärimmäiseen ratkaisuun. On joo, joo. Et kun todellisuudessa se on pikkasen maltillisempi, toki niin kuin selkeä ratkaisu, mutta maltillisempi ratkaisu ja enemmän aikaa on usein niin kuin moneen ongelmaan sellainen niin kuin, no, parempi ratkaisu. Niin. Hei, nyt okei, tämä ei ollut, tämä oli vaan 4 kuukautta vanha kysymys, että niin. siinä mielessähän niin kuin Samu Koimisto olisi saattanut jo tehdä tämän testin, että aivan, se, niin. Sehän voisi niin kuin antaa meille feedbackia, että itse kuinka asiassa, jos olet kuulolla, niin. meidän niin kuin arvaukset on mennyt joo, tässä. Joo, kyllä. Tämä onkin hauska muuten. Joo, ei, kun podcast 4.1 oliko se parhaat yläkappaliikkeet, niin tuossa näyttää, että se ei ole kuin 4 kuukautta vanha. Ei, nyt näin. Me ollaan käsitelty jo niin kuin vuoden vanhoista kyssäreistä tähän 4 kuukautta vanhoihin tämän aikana. Otetaan vielä pari lisää. Yes. Janne Marttila. Niin. Voisi olla hauska vielä kuulla huonoimmat liikkeet lihakselle. Jokainen liikehän kehittää jotain, mutta ehkä enemmän siitä näkökulmasta, mitkä liikkeet tehdään useiten väärin, ovat yliarvostettuja, osuvat eri lihakselle kuin ajatellaan, tai eivät sovi tietyille yksilöille. Mm. Mutta ihan voisi kertoa vaikka takakyykystä reiden kasvattamiseen. Muistaakseni ohi menneen maininnut asian. Miten mä haistan tässä, että mä olen sen pienen kytevän sarkasmin, mutta Mähän en ole koskaan maininnut tästä takafucking kyykystä omalla kohdallani. Tämä on tavallaan ihan mielenkiintoinen, hei. Tämä on itse asiassa, mutta tämä on niin laaja, että tästä saisi oman podcastinsa, mikä tarkoittaa, että me luvataan, että me tehdään tästä oma podcastia, ja sitten me unohdetaan se. Joo, me ei koskaan enää uudelleen pureuduta siihen. Kyllä me pureudutaan. Otetaan jossain vaiheessa käsittelyä tämmöisiä niin kuin liikkeitä ehkä, mitkä on saanut tarpeettoman suuren huomion ja suosion. No, mutta siis tästä otetaan yhdet tähän pikaiseen käsittelyyn. Se kaikkein selkein on penkkipunnerus ja rintalihakset. niin. Siis koska se vaan on. Se on niille, joilla se on, esimerkiksi mullahan penkki loppujen lopuksi on aika hyvä rintaliike, se vaan ei ole sellainen, mitä mun olkapäät olisi kestänyt pidemmän päälle, koska mulla ei niin kuin levytanko punnerusta rintaan saakka oikein, ei vinopenkki, ei, sitä mulla ei kestä, mä joudun tekemään sen niin kuin shoulder saver-versiona vähintäänkin. Joo. Tai sitten Meadows-tyylillä, että mä vaan jätän sen vajaaksi. Lattiapunnerus on ihan ok, mutta heti jos mä meen niin kuin normaalissa penkkipunneruksessa levytangolla rintaan saakka, niin se on ihan olkapään tappaja mulle, vaikka niin kuin rintaa se mulla silloin nuorempana, kun oli vielä tiedätkö, ehjät paikat, niin se oli mulla ihan helvetin hyvä rintaliike, koska mulla on siihen sopivat niin välitykset ja aktivaatiokynnykset, mutta sitten on paljon porukkaa, siis varmaan puolet porukasta on silleen, että niillä olisi joku muu liike kuin levytankopenkki. Joo. Niin olisi tehokkaampi rintaliike ja turvallisempi ja tolleen. No sitten kun siinä tankopenkissä on vielä se ongelma, että kukaan ei tee sitä samalla tavalla niin kuin bodausmielessä niin kuin lihasta kasvattaakseen, vaan se aina tehdään silleen, että paskimmalla mahdollisella tekniikalla mahdollisimman isot painot, joo, jolloin se altistaa silleen, että sehän on siis, jos jossain liikkeessä revitään rintalihas, niin se on tankopenkki. Mm, just näin. Se on totta. Et sen takia mä oon aina niin kuin vähän puhunut sitä vastaan, että ehkä mulla on tietty jopa antipenkki suhtautuminen sen takia, koska se sitä käytetään mun mielestä niin överisti ja niin väärin, sen takia, että se on vaan ego-liike. Ego-liike, niin just näin. Minkälaista niin kuin asemaa ei mun mielestä hirveän monella muulla liikkeellä ole. Että ei joku niinku samalla tavalla egoille, että no vittu, hammerin vipuvarsi koneessa tai käsipainoilla penkissä, tiedätkö? Niinku. Sain hammerin vipuvarsi punnerryksessä. Niin, siis toki niissäkin jonkin verran, niin nykyisin on Instagramit pullolla, että ne tungetaan täyteen 20 ja sitten liimaillaan sinne käsipainoja päälle. Ja pure! Mut se on totta, kyllä. Niin, mut se ei ole silti lähellekään niin paha kuin siinä taantopenkissä. Et se on mun mielestä se eniten väärinkäytetty, yliarvostetuin, vaikka edelleen, jos sulla on sopivat välitykset ja tolle, että se on sulle turvallinen, niin se voi olla todella hyvä, siis se äärimmäisen hyvä. On, joo, mutta se yliarvostus, se on ihan selkeä siinä, koska se on vaan statusliike. Jeps. Se on statusliike ja sitten tavallaan sitä kautta vähän punnitaan sitä. Se on kyvykkyyttä harjoittelijana ja myös sitä, ikään kuin, että jos sä oot vahva penkki, niin sulla on näkemättä toisen kroppaan sitten aina
sillä tavalla jotenkin arvottaa sitä, että on pakko olla isot lihaksetkin ja se ei välttämättä aina ole niin päin. Tai toisinpäin, että sulla on heikko penkki, niin silti voi olla isot lihakset. Aivan. Ja itse asiassa mulla vaikka se, silloin, kun mestat vielä kesti sitä myös levytangolla penkkaamista tai vinopenkkaamista, että se oli hyvä liike mulle silloin, niin aika nopeasti se siirtyi siihen, että mulla, että mä mielestäni olen silti saanut rintalihaksiin parhaan kehityksen mun treeniuran aikana käsipainoilla ja itse asiassa niin kuin dipillä. Joo. Ja niissä on yhteistä se, että mähän en tee käsipainoillakaan ikinä sellaisella suoralla myötäotteella, vaan se on enemmän sellainen joko neutraali tai semineutraali ote. Just näin, kyllä. Dipissä sama homma. Että mulle se neutraalin otteen käyttö on paljon, paljon ergonomisempaa, luontaisempaa selvästi. Että mä pystyn edelleen tähän päivään saakka tekemään ihan hyvin neutraalilla otteella dippiä ja käsipainopunneruksia, mutta niin kuin se kiinteällä myötäotteella levytangolla punnertaminen, niin se oli jo ensimmäisen vajaan 10 treenivuoden jälkeen vähän sellainen, että okei, tämä ei nyt niin kuin tee mulle hyvää. Otetaan nyt vielä toinen liike sitten tuohon noin. Saanko mä heittää se? Niin, no sun vuoronsa. Joo. Mä heitän toinen yliarvostettu tai useiten väärin. Ne on yliarvostettu, joo. 300 kilo prässi. niin, että sinne se on minimikilomäärä, mikä prässiin voidaan laittaa. Joo, eli se nyt oli kuvainnoilla se 300 kilo prässi. Me puhutaan, niin jalkaprässi sinänsä hyvä liike ja todella käyttökelpoinen, mutta se on varmastikin yksi yliarvostetuimpia liikkeitä suhteessa siihen, että kun sä heität ilmoille, sen, että paljon sulla on sitä painoa siihen. Joo. Eli sen takia mä heitän tuon 300 kilo prässi. No kun siinä on se tietty juttu, että jos sä katsot, että miten joku Mike Israel tekee jalkaprässin, joo, ja paljon sillä on painoa siinä, niin, ja minkä näköiset sen jalat on, niin, ja sitten mitä joka toinen 16-vuotias aloittelija iskee tuplamäärän painoa sinne, miltä niiden prässi näyttää, miltä niiden jalat näyttää, niin. Niin tossa tulee se disconnecti. Kyllä. Että silloin kun sen prässin tekee oikeasti ilman egoa, niin syvälle kuin oma liikkuvuus sallii ja oikeasti työstää sen tekniikan, että ei vaan silleen, että no okei, tässä kohtaa tämä alkaa tuntua vähän raskalta. Niin 300 kilon prässi on ihan helvetin kova suoritus, jos meinaa tehdä sarjaa tolla tavalla. Mitä Israelilla on siinä, joku 250 niin kiloa maksaa. Niin, ja sillä on ihan holtittomat etureidet. Joo. Siis aivan skitsot. Kyllä. Ja sitten taas siellä on joka ikinen 16-vuotias pystyy iskemään sinne sen 300-400 kiloa ja tekee 5 sentin liikettä. Niin, se on varmastikin eniten väärin käytetty liike. Joo. Koska se niin vaan sallii ton. Sen on kyllä hienon näköistä sit, kun siinä on niitä punaisia. Niitä limppuja on tässä rivissä siinä, joo. Niin se sallii sen, mutta se myös altistaa sille. Joo, siinä on vähän samaa. Se on niinku, et edes joku niinku, sanotaan kyykky, ei ole mun mielestä niin usein tuossa mielessä väärinkäytetty, koska sä joudut kuitenkin iskeä sen tangon niskaa, vaikka sä tekisit neljäsosakyykkyä. Niin. Sä teet jotain yleisurheilijakyykkyjä. Kyllä. Niin sul pitää silti olla aika vahva keskivartalo, että sä voit siellä vaikka 180 tai edes 140 kilometriä, että sä kannatella. Mutta sitten kun sä meet prässiin, niin ei tarvii mitään tuolla. Ei, sitten se on niinku, se myös, niin kuin sanoin, että se niinku altistaa tolle. Ja mahdollistaa ton, mutta se myös ajaa tuohon, koska siinä on jalkaprässi on loppujen lopuksi hirveän vaikea silloin, kun tehdään itselle isolla kuormilla havaita sitä syvyyttä, jos on varsinkin kokematon tekee. Se niin kuin, tuntuu, että se väkisin alkaa pikkuhiljaa sentti sentiltä, niin kuin, kun toistoja tulee sarjaan lisää ja vedetään niin kuin siellä rajoilla, niin siinä on hyvin helposti käy niin, että se syvyys alkaa jäämään entistä enemmän vajaaksi sieltä. Joo. Mulla on itselläkin se ongelma, sen takia mä tykkään jalkaprässistä, missä on peili vieressä. Niin sä kattelet aina sinne sivuun. Joo, mä kattelen, se polvikulma uppoo siihen, koska se yksinkertaisesti on niin helppo aina sentin siitä ja sentin toisesta toistosta ja 2 senttiä kolmannesta toistosta. Ja sä et niinku huomaa tavallaan edes sitä. Mulla on itse asiassa vähän eri tyyli. Mulla on sellainen, että mä yritän etsiä jonkun pisteen siinä kiskossa. No se on niin, samasta asiasta käytännössä. Se on sama asia, mutta mun ei tarvitse kääntää päätä silleen sivulle. Eli mä katson siinä kiskossa, että kun mä tuun siihen mun syvyyteen, niin siellä on yleensä joku kulunut piste tai joku kohta siinä. Joo.
minkä mä, okei, nyt se tulee taas sieltä kelkan takaa näkyviin se piste. Just näin. Niin mä yritän, että mä näen sen joka toistolla, sen saman pisteen siellä. Alkaa kurattelemaan se kaula pitkällä. Kyllä mä näin sen. Joo, silleen niin kuin nousee, tiedätkö, niin kuin pää on sieltä vittu 20 senttiä. Joo. Kohta mulla, tiedätkö, voimanosto tyylisesti kehittää jossain kohtaa silleen, no, sitten mulla on joku periskooppi siellä, niin. Kohta käy. Peilivirre, silleen. Mutta täytyy sanoa, että tämän takia niin kun, hei, painopakalliset prässit on niin kun loistavia, että kun ne on aika usein silleen, että sä näet sen painopakan siinä. Niin se on totta, joo. Niin mä vien sen aina silleen ja mä tiputan sinne, että se just niin kuin hipasee, tiedäksä. Ei osu, mutta ihan silleen. Niin, mä yritän niin, olla osumatta, mä vien niin kuin sentin päähän. Just näin. No se on, mutta käytännössä samasta asiasta kyse. No siinä, niin kuin, siinä se niin kuin huomaa sit selkeästi, että jos se alkaa jäämään, kun katsotaan, että nyt siinä on 15 senttiä. Tilaa, aivan. Niin ne on niin kuin tossa mielessä helpompia käytettävyydeltään siihen syvyyden arvioimisen suhteen. Hei, me saatiin yhdet pikaisesti näitä huonoja liikkeitä, vaikka tuosta saisi kyllä, niin kuin, jos kävisi lihasvoimat läpi ja muutenkin, niin me luvataan ja koskaan ei tule palaamaan aiheeseen. Mutta hei, nyt tässä kohtaa niin yritetään tehdä fiksusti ja kuitenkin lopettaa tämä hyvissä ajoin ennen kuin tulee taas ylipitkä höpötystuokio. Pahoittelut Erik Tuplaveelle, palataan sun kysymykseen ihan varmasti myöhemmin, just tästä kohtaa katkaista. 4.1. katkaistaan, joo. Mutta ei katso, se joku 4 kuukautta vanha, niin seuraavan kerran, kun me puolen vuoden päästä tähän podcastiin, niin se on edelleen alle vuoden vanha kysymys. On toiset odottanut vuoden tässä. Niin, ettei toi nyt pahaa. Ei toi ole pahaa. Hieno juttu, hei, me saatiin tää pakettiin ja lähdetään sulattelemaan kinkkuja. Mä söin vähän eilen ja toissapäivänä. Mä en ole mitään, mä söin lohtavaa. No on sekin jouluruoka tavallaan. Joo, on se tavallaan, joo. Niin. Hei, nyt me löydään kasetti seis niin sanotusti ja palataan sitten seuraavan VTH-podcastin muodossa joskus tulevaisuudessa. Joo, se kyllä menee väkisinkin vuodelle 2021. Menee. Nyt ei muuta kuin takokadioon. Jihaa.